Morjesta, morjes, ruuhkainkeri tässä. Terve! Me mennään nyt herättämään Iiva, koska Iiva on luvannut tehdä mulle juhannus risteily provinssikynnet mukana Fiona. Huomenta! Moi! Ja meitsi valkkaa tämän värin numero 7. Voit vielä oikeastaan tee sillä, että pese vielä niitä kädet, kun niissä on vähän niin kuin siitä viilauksesta niitä pölyjä, sellaista valkoista, niin sitten ne näyttää kivemmalta, jos sä alat videon katkeen. No, mut kyllä se nyt. Tässä on lopputulos. Joo! Tänään me kuvataan kesän ämpärilistaa. Eli siis tosiaan tässä on ämpäri ja täällä on listoja. Eli siis lippulappusia, joissa lukee, mitä me tehdään tänä kesänä. Ja tässä on onnetar. Arvo ensimmäinen lippulappu. Älä katso sinne. Ai niin, mä voin katsoa jo. Mutta siis sä et saa katsoa. Noni. Onks tossa kaksi? Yksi kerrallaan. Joo. Ja ensimmäinen juttu, mitä tänä kesänä tapahtuu, on risteily K18. Ja se tapahtuu jo ensi viikolla. Rakas ystäväni varasi meille risteilyn tämmöisellä niin kuin viikon varoitusajalla. Meitä lähtee sinne 4 hengen ystäväporukka laivalle aikuisten kesken pelaamaan pingoa. Yes. Pingo? Se on semmonen pikku kesäreissu. Laivalle täytyy päästä kerran kesässä niin kuin aikuisten kesken, koska täytyy. Seuraava. Mitä muuta me tehdään tänä kesänä? En mä tiedä. Ja seuraava, mitä tapahtuu, on kiviniitty. Eli Kiviniityn eläinpuisto sijaitsee Sastamalan Mouhijärvellä. Tämmönen kotieläinpuisto. Siellä voi ajella mönkijöillä ja polkuautoilla ja ratsastaa poneilla. Me käydään siellä joka vuosi. Onko se euroa? En mä tiedä. Sulla on ripsi tossa silmässä. Me käydään joka vuosi moikkaamassa, kun siellä on semmonen ihana strutsi, joka Se on Ronjan kaveri. Niin. Se on meidän kaveri. Me mennään moikkaan sitä. Seuraava! No, se tippuu. Ei saa kurkkia yhtään. Älä lue niitä! Yksi mikä tapahtuu on Jones by Särkänniemi. Eli tää sisähuvi... Sisähuvipuisto Ideaparkissa. Ja me päästään tsekkaamaan, millaista siellä on. Ja siihen me valitaan totta kai sadepäivä. Koska se on hyvä viettää tuollaisessa paikassa. Eli Jones by Särkänniemi. Hellepäivä. Ei vaan sadepäivä. Seuraava. Ei tässä ole koko kesää aikaa. No niin. Oh, meidän lemppari juttu, mitä tapahtuu tietystikin. Juhannus ja juhannus. Särkänniemi on kyllä parempi. Juhannusaatto on huomenna ja perinteisesti me vietetään juhannusaatto mun siskon perheen luona Hämeenkyrössä. Me mennään pelaamaan frisbeegolfia, syödään hyvää ruokaa, pelaillaan, kaikkea ihanaa, valvotaan myöhään. Se on ihan parasta, eikö niin? Joo. Seuraava! Ja todella myöhään sitten. Todella myöhään! Ja seuraava lappu, mikä täältä tuli itse periaatteessa. Kesä vähän niinku huipentuu tähän ja se on Tupecon 2018. Kyllä, minä olen yhtenä tubettajana siellä mukana. Siellä nähdään, jos olet hankkinut liput. Jos et, niin hankin ne pian. Ruuhkainkeri tulee. Oletko valmis? Et ole selvä. Seuraava. Ja tämmönen, missä ei ole käyty nyt ehkä muutamaan vuoteen, on Korkeasaari! Korkeasaari, mennäänkö sinnekin? Sinne haluu kaikki lapset oikeastaan, paitsi nyt toi meidän vanhin, mutta kiva, että Lassikin pääsee näkemään eläin. Älä vielä nostaa, kun mä en oo ehtinyt selittää. Kiva, että Lassikin pääsee kattoo niitä eläimiä sun muuta ja näin. Ja mekin pitkästä aikaa. Niin mennään Korkeasaareen sit jonain päivänä. Reissataan sinne. Seuraava! Niin.
Ja täällä lukee Särkänniemi. Eli Särkänniemeen mennään testaamaan HypeX:ää. Kaikki muut mahdolliset ja tarkoitus. Niin, kerran ollaan käyty tänä kesänä semmoisella pikareissulla ilman Lassia ja esikoista. Mutta me tehdään jonain hyvänä päivänä, kun on hyvä keli, niin tehdään Särkänniemen reissu. Käydään Koiramäessä, akvaariossa ja testataan kaikki hurjat laitteet. Teen sieltä video sitten, kyllä. Jos haluatte nähdä, kun ruuhkainkeri menee HypeX:ssä tai X:ssä tai jotain, niin kommentoikaa videon alle. Se tulee olemaan kyllä semmonen videon pätkä, jota ei kannata kuunnella kuulokkeilla. Seuraava! Ja sitten tämmönen juttu, mitä... Oho! Tämmönen juttu, mitä ruuhkainkeri ei harrasta, mutta lapset harrastaa, eli uidaan. Silloin kun sää sallii, niin mennään vähän pulikoimaan tonne paikallisille uimarannoille. Mä haluaisin uimahalli, niin siellä on kiva uida. Mut vammalassa ei oo vielä uimahallia. Niin, mut jonnekin muualle. Niin. Mut ne rupee nyt suunnittelee vammalaan uimahallia. Täytyy tehdä ensin selvitys ja odottaa sen jälkeen ja sitten tehdä ehkä päätös ja odottaa taas ja sit ruvetaan ehkä rakentamaan sitä. Ja sitten odotetaan taas. Niin. Hehehehe. No niin, mut seuraava. Kestää muutama tuhat vuotta. Ainakin. Terveisiä vaan päättäjille. Sitten. Viimeinen. Mitäs muutakaan mahtavaa kuin risteily lasten kanssa. Mä kattelin tossa, että arkilähtöjä löytyy silleen alkaen 9 € per naama kuljetuksineen. Ja se on kyllä tosi halpa. Tosin se on e-hytti, joka tällä hintalla löytyy. Mä otetaan ehkä kumminkin semmonen, joka on vähän korkeammalla kuin jossain siellä kellarissa. Mut kumminkin. Jee, korkealle! Ne... Se on kamalaa mennä rappusia alas. Mutta ne muksut, ketä haluaa lähteä mukaan, niin lähdetään käymään risteilyllä. Ja sillain ehkä kans, että olisi kaunista ilmaa, niin päästään kannelle kiekkumaan, koska se on ihan ei parasta. Ei mieluummin kans hadetta tai mitään myrskyä, ettei laivo. Niin. Mutta, ja mitä nyt yleistä säätöä sitten, kun mustikoita alkaa tulemaan, niin käydään poimimassa pakastin täyteen mustikoita. Ja sitten kun noi meidän viinimarjat kypsyy, niin niitä karviaisia. Kerätään totta kai sun muuta tämmöstä perussettiä ja sun muuta. Ei mitään ja ihmeellistä oikeastaan, että aikaa perusjuttu. Tuo. Lempilapsi kuikuilee tuolla ikkunassa. Mutta kertokaa kommenteissa, mitä te meinaatte hommailla nyt kesäloman aikana. Jos ja kun teillä on lomaa, en tiedä. Meilläkin on isännällä vaan viikko kesälomaa tossa, ihan heinäkuun viimeinen viikko. Että eipä nyt ihan hirveästi koko perheenä ehditä tai pystytä mitään tekemään, mutta. Kuitenkin. Kiitos kun katsoit videon, muista tilata kanava. Nähdään seuraavalla videolla, joka todennäköisesti tulee olemaan juhannusaaton video. Huomenna kuvataan. Ja näin poispäin. Mutta tässä kohtaa oikein rauhallista aatonaattoa kaikille. Nähdään seuraavalla videolla siis. Ja morjee!